No niin, Milva. Kukas meillä tänään on haastattelussa? Tänään meillä on haastattelussa sellainen artisti kuin Samuel Sivway. Hänet tunnetaan ehkä, tai osa tuntee tuolta ristoräppäinä muutaman vuoden takaa. Jep. No hyvä, kun mä laitoin omaa storyin kysymysboksia kanssa, mitä tonne kemujenkin storya aina laitetaan, niin kaverilta tuli sellainen tosi hämmästynyt viesti, että mitä vitsi, onks tää tyyppi, en mä tajunnut. Kyllä vain. Sieltä muistaa monet ehkä paremmin. Joo. Mutta tosiaan hän nykyään tekee ihan omaakin musaa omalla nimellään. Että pyyhitään se ristoräppäitä ja jätetään se tonne. Kyllä. Se on ollutta ja mennyttä. Niin. Mites no mä oon siis varmaan, en osaa tarkalleen sanoa, mutta suurin piirtein puolisen vuotta sitten ehkä ekan kerran niin kuin nyt kuullut tästä rap-musiikkia omalla nimellään tekevästä Samuelista. Enkä muista, että kuka. Mutta joku mainosti omassa IG-storissaan. Ja sit mä niinku sieltä menin kattoo, että kuka tyyppi tää on. Ja rupesin seuraamaan ja oli jotain musaa jo sitten Spotifyssa. Niin kuuntelin, mutta enemmän se jäi niinku sellaiseen, että odotan mitä on tulossa, kun siihen, että mitä siellä nyt jo oli, että niitä tulevia odotti. Mulle toi Samuel on aika sillain uusi nimi, että varmaan pari kuukautta sitten Ellan vinkistä. Silloin kun lisättiin listalle, että pyydetään haastikseen. Niin. Oltiin jo itse asiassa sovittu tää haastis. Eikö se ole mennyt niin päin, että me oltiin sovittu jo Samuelin kanssa tää haastis tänne munkin hiihtolomaviikon loppuun, kun sitten me nähtiin niin kuin vasta sen jälkeen sitä, että Samuelilla olisi Tampereella keikka ja päätetään mennä. Ja joo, tosiaan viikko tästä sitten niin oltiin YO-talolla katsomassa hänen keikkaa. Olette ehkä nähnyt jo, laitettiin tubeen sieltä pari biisiä, en mä tiedä, olisi muutama biisi, mitä laitettiin tubeen. Ja storeissa silloin jaettiin. Tai voidaan me laittaa tähän yksi klippikin siitä. Katsokaa. Mun harvoin hiukset ja harvoin vaiukset ja syy, joiden takia mä valvoin. Onks ne päivittäisin vai kerran kuus, onko useimman joukko ne harvoin. Onko niin lääntä, onko niin kasvot, täytääkö joukko mun syvemmän tarpeen? Uskonko oikein se maailma, vaan valitseinko mä sittenkin valheen? Se kuva ei oo kuva, se on pieni osa sua, se on pieni osa siitä mitä muistan. Ja joka kerta kun se tulee tervehtimään mua, se on tapa jolla hallitajutaan niin mulle kuiskaa. Ja mä ajattelen yli joka liikkeen, joka katseen, joka ilmeen, joita lasken. Mitä jos tää mun maailma ei riitä, no just silloin sä oot yhtäkkiä siinä. Torempana kuin koskaan, kysyt miks mä en riitä. Samoilla sanoilla vastaan, ja sit kun nukahdan haittaa mun silmys. Mut mä tiedän et saan sut aina takaisin. Delirium, tuot jotain niin todellista mun harhoihin. Joo, mielenkiinnolla odotan mitä tästä haastattelusta tulee. On kiva päästä kuulemaan vähän. Teepöttääkö hän mitään noista ristoräppäajoista esimerkiksi vai puhutaanko me pelkästään näistä tämän päivän räppiasioista. Joku tuore artisti kuitenkin tälle, että mitä on niin kuin tulevaisuuden kannalta ajatuksena. Kyllä. Hei, tervetuloa ja ensimmäisenä onnittelut tuosta Emergenssan jatkoon pääsystä. Kiitos, kiitos paljon. Sä voisit nyt aluksi kertoa, että vähän kuka sä oot ja mitä sulle kuuluu. Yes, no mä oon Samuel Sivway, artisti. Ja no, kyllähän noita rooleja on muitakin, isoveli, ystävä, ihminen. Mut musiikki on se pääpainojuttu, et artisti ja varmaan noista niin kuin näyttelyhommista, mutta tunnetaan kaikkein parhaiten
vaikka niitä niin paljon nykyään teekään, mutta tota, artisti, näyttelijä, varmaan lauluntekijä. Joo. Mitäs sulle kuuluu? Kuuluu ihan jees. Mä oon tota, tänään menossa myöhemmin katsomaan, itse asiassa Robbie Williams siis esiintyy tuossa Nokia-areenalla. Niin on menossa. Tänään. Joo, se on tänään. Meen katsomaan sitä mun isäni kanssa ja huomenna Helsinkiin, siellä on sessaripäivä ja tälleen. Niin ihan kivoja juttuja. Ja on ollut nyt tässä hiihtolomalla tämän viikon ja on tullut kyllä tarpeeseen. No niin, hyvä juttu. Hei, mennään meidän ensimmäiseen osioon, eli tämmöinen lämmittelyosio. Meillä on kysymyspussi. Yes. Sieltä yhteensä 5 kysymystä otat yksitellen ja vastailet niihin. Eka, no niin. Ei, hyvä päivä. Ekana tyyppinä. Leo Luthandon kysymys. Shoutout Leo sinne. Tota, mikä on päällimmäinen tunne ennen lavalle astumista? On sulla huono käsialalle ja hädintuskin sain selvää. Tota, päällimmäinen tunne, jännitys ja tota, siinä tulee semmoinen, ihan just 5 minuuttia ennen lavalle me astumista, niin siinä tulee semmoinen ikään kuin mun mielestä kultainen hetki, jos tulee semmoinen yksittäinen nopeasti välähtävä ajatus, että mun ei tee mieli mennä tonne. Ja silloin kun se ajatus tulee, niin mä tiedän ikään kuin, että no niin nyt mä oon oikeassa mielentilassa, koska nyt mua jännittää tää. Ja jos mua ei jännittäisi, niin musta tuntuu, että se keikkakaan ei menisi hyvin ikään kuin, koska se jännitys on merkki siitä, että se merkkaa mulle paljon. Että joo, jännitys ja semmoinen, että mä tykkään niin kuin vetäytyä viimeisiksi minuuteiksi niin kuin omaan niin kuin hiljaisuuteen ja silleen niin kuin haluan siinä kohtaa omaa tilaa. Ja mä en nyt ole mikään silleen niin kuin uskovainen tyyppi, mutta mä rukoilen ennen keikkaa niin kuin ikään kuin siltä varalta, että jos siellä on joku, joka kuulee, niin pidä huoli, että mä ja kaikki muut, jotka lavalle astuu, niin vetää hyvin tai ole siinä mukana. Että ne on varmaan sellaisia asioita, mitä mä teen, ja se on se päällimmäinen tunne. Joo. Sitten seuraava. Yes. Kerro tarina yhden oman biisisi taustalta. No mä voin kertoa vaikka toi viimeisin, joka tuli ulos, Adoro, niin tota, tarina tota sen biisin taustalta on se, että viime syksynä mun kanssa samassa työpaikassa työskenteli yksi italialainen mimmi, jonka kanssa tota, oli sitten vähän kipinää ja tällä lailla, niin Hän meni sitten takaisin Italiaan ja tällä lailla, ja se oli semmoinen hetken juttu, kyllä me edelleen jutellaan ja tällä lailla, mutta tota, päätin vähän niin kuin hänen inspiroimana sitten tehdä kappaleen, jossa on heitellä vähän Italia-referenssejä ja muutamia italialaisia fraaseja, niin kuin vaikka adoro, joka niin kuin tarkoittaa periaatteessa niin kuin love it tai niin kuin siistiä, niin tota, ja hän käyttää sitä tosi paljon, tämä italialainen mimmi käyttää paljon sitä sanaa, niin se kertoo hänestä se biisi, joo. Tietääkö hän tosta biisistä? Tietää. Se on kuullut ihan ekas demos lähtien kaikki niin kuin okay. Siihen biisiin liittyen ja, tota, ja on myös tietoinen siitä, että se biisi kertoo hänestä ja on otettu, että hänestä on tehty joku suomenkielinen rap-kappale. Italiassa melkoinen juttu ilmeisesti. Joo. Yes. Käykää kaikki kuuntelemassa. Kyllä, kyllä. Uutta tulossa. Suht pian toukokuussa, että tota, hetki täytyy verrata, mutta se on odottamisen arvosta. Tässä tehdään nyt parempia biisejä. Sitten kolmatta. All right. Mitä harrastat tai teet vapaa-ajalla? Siis kuuntelen musiikkia ihan hirveästi. Ja mulla on itse asiassa tänä vuonna silleen, että mä kirjoitan kännykän muistiinpanoihin. Mulla on sellainen lista kaikista levyistä, mitä mä oon kuullut vuoden aikana. Sitten mä voin katsoa vuoden lopussa, montako levyä mä oon kuunnellut. Joo, musiikin kuuntelu. Sitten mä näen paljon frendejä ja tota, juhlistan niiden kanssa viikonloppua ja vapautta. Ja tota, mä oon perheen kanssa tosi läheinen, että mä hengaan myös niin kuin aika paljon perheen kanssa. Ja teen äitin kanssa ristikoit ja tota, katon isin kanssa futista. Että niinku sellaisia asioita. Ei mitään semmoista niinku oikeasti harrastusta, mutta tällaista. Paljon ihmisten kanssa olemista. Mä oon tosi semmoinen niinku ihmisläheinen ja rakastan ihmisiä. Ja niinku, mä en viihdy yksin hirveän hyvin. Okay. Paljon paremmin ihmisten kanssa. Joo.
Kiitos. Sitten onko se neljäs seuraava? Yes. Hienoa, sait bonuskortin. Ota pussista uusi kortti, johon vastaat piirtämällä. Voi kauheeta. Siis tuolla saa Ellalta kynää ja paperia. Mä ehdin tuossa jo Leon käsialaa kritisoida nyt. Nimeä yksi. Yes, yes, mä voin vaan kirjoittaa tän. Nimeä yksi artisti kautta biisi, joka kaikkien pitäisi tsekata. Ja kukaan ei tule tietämään tätä yhtyettä, mutta mä teen tässä mun ystävilleni palveluksen. No, ne julkaisi viime vuonna aikaan sinkkuunsa, kyllä ne on vuoden ollut. Ja ne itse asiassa hauska fakta, he olivat myös Emergenssassa. Ne oli perjantaina ja ne pääsi jatkoon kanssa, että me ollaan sitten yhdessä samana päivänä olympiakortteleilla toukokuussa. Se on kiva päästä kavereitten kanssa. Siis kukaan ei tule arvoa. Mä en usko, että edes tämän yhtyeen jäsenet arvaisi, että tämä on he. Mutta no niin, tää on mun. Itse asiassa niillä on myös kiipparisti, mutta mä en nyt piirrä sitä tähän nyt. Mutta yhtye, vau, yhtye, joka kaikkien pitäisi tsekata, on Frey Zenet-niminen bändi. Se on mun ystävien bändi ja ne tekee sellaista suomirockia ja on oikeasti hyviä siinä kyllä, mitä tekee. Ja ennen kaikkea mun mielestä se niiden live-show on sellainen, millä ne erottuu oikeasti kilpailusta, siis niin kuin tunnettuikin suomalaisia bändejä niin kuin vastaan. Et niiden siis niin kuin sen solistin Petrin, mun hyvän ystäväni Petrin lavakarisma on ihan niin kuin eri tasoa ja sanotukset on hyviä ja siellä on niin kuin elementtejä vähän raskaammasta, että vähän kevyemmästä. Se on vähän semmoinen, niin kuin, että mun mielestä niin kuin jokainen, joka ylipäätään pitää suomalaisesta niin kuin musiikista, voi löytää jotain tarttumapintaa niiden musiikista. Eli Frey Zenet, check them out. Täytyy käydä tsekkaamassa. Et jos puhutaan musamaailmasta, niin ootko sä ollut jonkun fani? Jos oot, niin kenen? Joo. Tämän kysymyksen mä olin kattonut just etukäteen. Mä mietin oikein, että onko. Ja joo, siis semmonen artisti kuin Stormzy. Niin on semmoinen, mitä mä voisin sanoa oikeasti fanittavani sekä artistina että myös vähän ihmisenä. Et se on niin kuin, mä ihailen ensinnäkin vähän sitä, että se on niin kuin jättänyt sosiaalisen median, josta mäkin ehkä unelmoin joskus, että voisin tehdä niin. Mutta totta kai kun on artisti, niin se some kuuluu siihen hommaan ja sillä lailla, vaikka sitä niin kuin vahvuudeksi lemmiellä. Stormzy on niin kuin semmoinen ikään kuin niin jalat maassa ja semmoinen tyyppi, joka siitä niinku huokuu semmoinen fiilis, että se on löytänyt niinku rauhan. Ja se tekee just sellaista musiikkia, mitä se haluaa, että sillä on niinku taiteellinen vapaus, tuntuu, että sillä on henkilökohtainen vapaus, hän on niinku hyvällä asialla ja ihan siis vaan pirun kova niinku räppäämään, että se on mun mielestä siis paras brittiräppäri. Ja ylipäätään niinku brittiräppi on mun mielestä semmoinen skene, joka ei ole ehkä saanut tarpeeksi huomiota. Ja sillä lailla nyt on alkanut ehkä TikTokin myötä jotkut yksittäiset biisit nousee viraaleiksi, mutta joo, ehdottomasti Stormzy on niin kuin sen gamin kuningas, ja häntä mä niin kuin fanitan tosi paljon, ja ammennan myös siitä omaan tuotantoon. Että joo, Stormzy tulee niin kuin ekana, aivan Pariisin kevät. Pariisin kevät on mun lempibändi, siis aivan ykkös lempibändi, ja mä en ole nähnyt niitä livenä, joten siis niin kuin Arto Tuunela, jos katot tätä, niin tulkaa vetää nyt keikka Tampereelle, please, tänä kesänä. Mihin vaan, ihan sama paljon kuin maksaa, mä tuun kattoon sen. Koska siis kaksi artistia, joita mä niin kuin rakastan Suomessa eritoten, on Pariisin kevät ja Samuli Putro. Ja Samuli Putro mä oon nähnyt kolmesti, Pariisin kevät mä oon nähnyt kertaakaan. Ja ne tyyli veti yhden keikan viime vuonna Tampereelle, ja mä olin just silloin niin kuin ulkomailla. Että toivon mukaan tänä vuonna sitten, mutta Pariisin kevät joo. No niin. Tuleeko sun itse käytyä keikoilla? Joo, jonkin verran. Olisi kiva käydä enemmänkin kyllä, mutta jonkin verran tulee käytyä. Ja sitten kesäisin mä oon nyt käynyt blogfesteilla pitkälti joka vuosi 2016 lähtien, paitsi sitten pandemiavuodet. Mutta viime vuonna olin blogeilla ja itse asiassa päivän varoitusajalla päätin, että mä menen sinne. Se oli vähän semmoinen extempore juttu. Ja provinssiin haluaisin mennä tänä kesänä. Siellä on hyviä artisteja. Mutta joo, kyllä mä jonkin verran käyn keikoilla, jos olisi kiva toki käydä enemmänkin kyllä. Mites, onko sulla ketään esikuvaa?
Haetaanko tässä niinku artisti vai niinku ihminen? Vai? Periaatteessa niinku musamaailmasta. Musamaailmassa, niin no se Stormzy on joo, se on kyllä yksi semmoinen esikuva. Tietyllä lailla, no just noin Putro, Arto Tuunela Pariisin kevätyhtyeestä, sitten joku, no totta kai sitten niinku joku Elastinen, kun mä oon kuitenkin, kun mä oon silleen niinku, kun mä oon räppäri ja ennen kuin niinku ihan siis juuriltani mä oon hiphopin kasvattija oppilas, niin Suomi-räpissä niin Ela on se semmonen niinku kivijalka, se on se ykkönen. Se on periaatteessa, niin kuin, jolle mä niin kuin nostan hattua. Toki siellä on sit myös niin kuin Rudolfit ja Seremoniamestari ja Paleface ja Cheek myöhemmin. Et niin kuin, et totta kai ne kaikki on tietyllä lailla semmoisia esikuvia, koska ne on luonut sen genren, mitä mä nyt teen. Ne on tuonut uskottavan suomiräpin Suomeen, joka ei ole sellaista niin kuin huumoriräppiä, vaan ihan oikeasti niin kuin vakavasti otettavaa ja semmoinen, missä pystyy ikään kuin myös tekemään muitakin kuin bilelauluja. Voi tehdä myös oikeasti niin kuin surullisiakin tai vähän sillä niin kuin mietteliäämpiä kappaleita. Niin ne on, totta kai pitää mainita niin kuin esikuviksi, koska ne vaikuttaa niin paljon suoraan siihen, mitä mä teen. No mitäs, jos sä saisit viettää päivän sun esikuvan kanssa jonkun, kenet sä haluat nimetä, niin mitä te tekisitte? Mä kävisin Elastisen kanssa Nobussa. No niin. Koska se sanoi jossain biisissä, se oli joku toi Rekamin ilmaisia louna, että se sanoo siinä, että mun vuoden vanha poika syö sushia Nobussa, ja se on mun sairas laini. Se on niin, kun se vaan totee sen. Niin joo, mä voisin liittyä siihen seuraan, jos joo. Se maksaa. vinkkinä Elastinen. Mitäs sä ajattelet siitä, että säkin ehkä, no en tiedä, ootko vielä, mutta jonain päivänä varmasti nuorten esikuvana saatat olla, niin mitä sä mietit siitä? Sanotaan silleen, että mä en mulla ei ole suurta mielipidettä asiaan, tai sillä lailla niin fanisanasta mä en niin sille välitä omalla, tai mä en niin ikinä kutsuisi omia kuuntelijoitani vaikka niin faneiksi, koska mä liitän itse henkilökohtaisesti fanisanaan tietynlaisen semmoisen tasoeron, että ikään kuin te olette faneita, te olette tuolla ja te katsotte ylöspäin tätä mahtavaa artistia, joka minä olen. Et enemmän sen takia mä tykkään puhua kuuntelijoista tai tukijoista tai niin kuin tukijoukoista, koska periaatteessa niin kuin mä koen olevani enemmän faneilleni velkaa kuin mitä ne on mulle. Ja faneille nyt käytin itse sitä sanaa, mutta niin kun, sillä lailla mun ajatus on, että tosi kiva, jos ihmiset tykkää mun musiikista. Ja se on tavoite ja tähtäin on se, että ihmiset löytäisi sitä mun musaa ja löytäisi sieltä tarttumapintaa ja tykkäisi niin kun siitä meiningistä. Sitten jos te tykkää myös siitä niin kun, vähän niin kuin mun somepersoonasta, niin sekin on tosi kiva juttu ja sillä lailla, mutta niin kuin mä vierastan ajatusta siitä, että mä jotenkin niin kuin olisin jossain isossa asemassa joku kauhea tähti. Mä en oikein semmoista niin kuin starailua osaa tai silleen, että mä tykkään huomattavasti enemmän silleen niin kuin ehkä vaan maanläheisemmästä otteesta. Niin kuin se on, kun se on mun musiikkikin on niin kuin sellaista, että mä räppään ja kerron, laulan mun niin kun, asioista, mitä tapahtuu oikeasti mun elämässä tai mun läheisten ihmisten elämässä. Et mä en niin kun valehtele biiseissäkään. Niin, ja ne on aika arkisiin välillä ne aiheet. Ihan perusjuttui, rakkaus, huoli, suru, terapia, niin kun, tällaisia aiheita. Niin mä koen, että se olisi hieman ristiriidassa niiden biisien aiheiden kanssa, jos mä ikään kuin taas vaikka rakentaisin omasta somepersonastani jotain niin kuin ihmistä suurempaa tai joku semmoinen niin kuin king. Vaikka mun IG on kingship way, mutta se on, niin kuin, se on semmoinen, se ei tarkoita sellaista, että mä oon kuningas, vaan se tarkoittaa, että sen mä itse asiassa haluankin selittää, kun tässä on nyt mahdollisuus, se kingship way juttu, että sen koko ajatuksen ja se, että mä oon ottanut sen kruunun vähän niin kuin mun symboliksi, niin siinä niin kuin se ajatus taustalla on ennen kaikkea se, että siinä on siis vähän niin kuin semmoinen
kehopositiivisuus ja semmoinen niin kuin itsensä hyväksyminen. Että jokainen ihminen voi oppia ja päättää kunnioittaa itteensä ja kohdella itteensä kuin kuninkaallista. Ja mulla tapahtui se vähän niin kuin muutos päässäni viime vuoden kesällä. Ja sitten mä päätin, että mä ansaitsen niin kuin parasta mahdollista kohtelua itseltäni. Niin kuin itselleni. Ja siinä on niin kuin ikään kuin se, että mä kutsun itteeni nyt King liitteellä, niin se ei ole keltään muulta pois. Tai ikään kuin, että kutsu sinäkin ittees kuninkaaksi. Kutsu sinäkin ittees kuningattareksi. Että niin kuin, teidänkin pitäisi olla. Ja toivottavasti ootte jo, että niin kuin, että se on ikään kuin se juttu siinä. Mä koen, että kaikkien pitäisi kohdella itteensä niin kuin paremmin kuin mitä kohtelee. Ikinä ei voi kohdella itteensä niin kuin liian hyvin. Se on se positiivinen viesti siinä, että jota mä haluan ikään kuin, jonka mä halusin nyt vaikka tässä esimerkiksi sanoa, koska mä oon joskus jotkut on sanonut, että se on niin kuin, että vähän niin kuin ylimielinen tai silleen se King tuli, ei se oo, kun tää on se niin kuin pointti siinä. Pitkä vastaus kysymykseen, pahoittelen. Mä sanoin, että tää menee näin. Ei mitään, joo, niitä on kiva kuunnella. Mites sitten, sä oot tullut monelle varmaan tunnetuksi tuolta ristoräppääjäajoilta, niin miten se on vaikuttanut sun musauraan? Tai onko se vaikuttanut? Ei se ole niinku vaikuttanut millään muulla, siis ne ristoräppääjä biisit Liukaslennat elokuvasta jouduttiin siirtää toiselle Spotify-tilille, että mä sain käyttöön oman nimeni artistihommiin. Kyllä se nyt varmaan siinä suhteen, että monet mun kuuntelijat varmaan on ihmisiä, jotka on niitä elokuvia kattonut ja monet mun vaikka seuraajat on sellaisia ihmisiä, jotka tietää mut nimenomaan ensisijaisesti tai alun perin niistä räppäjäelokuvista. Mutta ei se sillä lailla hirveästi niin kuin muuten vaikuta silleen musajuttuihin. Ja mä oon tykännytkin vähän niin kuin, että mä oon tehnyt tietoisesti pikkasen pesäeroa niin kuin siihen, koska nyt mä oon niin kuin aikuinen ja mä oon eri alalla ja mä haluan rakentaa uraa, semmoista pitkäjänteistä uraa, ei mitään yhtä viraalihittiä, vaan semmoista oikeasti niin kuin uraa, että mä voisin räpätä ikään kuin vielä 60-vuotiaana, niin mä yritän rakentaa sellaista ja ne ristoräppäjäelokuvat ja niiden liittäminen esimerkiksi jokin promootioon niin tuntuu tosi vaikealta ja siksi mä halunnut ikään kuin luoda ihan semmoisen pesäeron, että tää oli tällöin, nyt mä teen musiikkia ja mä oon artisti. Et esimerkiksi joku ex-lapsinäyttelijä etuliitettä, mä en enää tykkää, että musta niinku käytettäisiin haastatteluissa, koska kaikki ne sellaiset ikään kuin on silleen, että no, mutta sä oot ennen kaikkea lapsinäyttelijä, jota mä en koe ennen kaikkea olevani, vaan enemmän niinku artisti yksi ja sit mulla on tommonen tausta. Mut ei se niinku ihan super paljon vaikuttanut. Varmaan ennen kaikkea siihen, että ketkä kuuntelee, niin se kuulijakunta on varmaan sellaisia, jotka on niitä elokuvia nähnyt, mutta muuten ei. Okei. Haluaisitko sä joskus vielä näytellä? Haluaisin. Ja niin kun, esimerkiksi nyt tuli Areenaan se Savela-sarja, jossa on kolme tyyppiä mun kanssa samasta lafkasta. Valentin, Miko ja Lage. Shout out teille kaikille siellä. Se oli semmoinen sarja, että kun mä katsoin sitä, mä ajattelin, että tällaista roolia varten niin olisi kiva palata kyllä näyttelemään, kun ne esitti siinä räppäreitä. Niin siinä voisi yhdistää ne ikään kuin kaksi maailmaa ja se olisi kiinnostava ja joku musikaali olisi vielä uudestaan kiinnostava. Mä olin parissa kesäteatterissa, jotka oli musiikkinäytelmiä, mutta joku klassikko musikaali, kuin Les Misérables, niin olisi kyllä semmoinen unelma. Että tuollainen nimenomaan teatterin puolella näytteleminen kiinnostaisi vaan ehkä enemmän kuin elokuva-tv. Joo. Ehkä näemme sut vielä sitten joskus tuolla näyttämällä. Toivon mukaan. Sä oot saanut myös kokea julkisuuden nurjan puolen tosi vahvasti, niin miten sä käsittelit sitä? Mulla on niin kuin aina ollut tosi läheiset välit mun perheeseen ja ikään kuin sitä käsiteltiin silloin ja siinä tosi paljon niin kuin mun vanhempieni kanssa ja mun äiti ja isä on niin kuin ollut ihan niin kuin semmoinen niin kuin älyttömän tärkeä tuki
Ja niin mä oon aina, niin kuin mulla on ollut siinä suhteen niin kuin etuoikeus, että mä oon tiennyt, että kotona mä voin olla ihan niin kuin täysin oma itteni. Mä en joudu kotona niin vetää mitään roolia. Et kun ulkomaailmaan menee koulussa, totta kai ottaa tietynlaisen roolin. Joissain kaveriporukoissa saattaa ottaa tietynlaisen roolin, mutta ikään kuin se koti minä mun porukoitten luona, niin se on niin kuin, se on aidoin rehellisin versio Samuel Shipwaysta, täysin niin kuin rooliton versio. Että ne on niin kuin, ne on onnistunut luomaan semmoisen ikään kuin turvallisen vähän niin kuin pesän siellä, jossa niin kuin niitä asioita käsiteltiin jo silloin. Ja sitten totta kai mä käyn terapiassa, että et niin kuin ehkä en hirveästi käsittele enää niitä asioita, ne alkaa olla jo pitkälti käsiteltyinä, mutta terapiassa käsittelin aikoinaan myös niitä asioita ja tällaisia. Että, ja terapiaa suosittelisin kyllä kaikille. Et siis voi että kun jokainen hyötyisi terapiasta. Mutta ne on kiven alla, mulki kesti melkein vuosi löytää nykyinen terapeuttini. Että, tällainen. Mut hyvä, että lopulta löysit. Kyllä, kyllä. Miten ootko sä valmistautunut, kun nykyään somessakin pystyy niin helposti antaa sitä negatiivista palautetta suoraan, niin ootko sä pystynyt siihen jotenkin valmistautumaan? Joo, siis no kun mä tein joskus YouTube-videoita tälleen ja kun ne elokuvat tuli, niin silloin jo mä kuulin niin kuin 3-14-vuotiaana kaiken pahan, mitä ihminen voi kuulla sosiaalisessa mediassa. Kaikki. Tapa itses. Toivottavasti, niin kuin, jos toivotaan mun perheelle käyvä huonosti, haukutaan mun siskon ulkonäköä. Kaikki niin kuin tuli jo silloin, kun mä olin alle 18. Niin se toisaalta on tehnyt musta niin kuin täysin immuunin sille. Ei ole olemassa mitään kommenttia sosiaalisessa mediassa, joka loukkaisi mua. Ei oikeastaan ole. Et, niin kuin, mä en ole muutenkaan semmoinen ihminen, että mä loukkaantuisin ihan superherkästi, mutta jotkut tollaset niin kuin kommentit, mitä voi sosiaalisen median laittaa, niin ei ne niin kuin merkkaa mulle yhtään mitään. Ei ne niin kuin hetkauta millään tavalla sen takia, koska saattaa aiheuttaa vähän semmoista niin kuin ärtymystä, semmoista niin kuin huoh, jos on vaikka se räppäjä aihe koko ajan TikTokissa. Että se voi olla vähän silleen, että hohoi ja keksikää uusi juttui, mutta ei se muuten niin kuin oikeastaan vaikuta nykyään. No niin, ihan hyvä. Mistäs toi kipinä räppäämiseen tuli? No mä oon 8-vuotiaana kirjoittanut ekan räppibiisini, eli mitä 13 vuotta sitten, voi luoja, mä oon vanhaa. Mutta se kipinä lähti siitä, kun mä kuuntelin, mä sain 2 räppilevyä, Puhuvan koneen debyyttialbumin, joka on edelleen kova albumi, ja Fintelligenssin Mun tie tai Maan tie. Ja ne 2 levyä oli sellaisia, jotka niinku, ja Mikä Boogie-kappale Fintelligenssiltä, niin oli semmoinen niinku lapsuuden soundtrack, ja niinku se jotenkin sai mut sit innostua, että mäkin haluan räppää, ja mä aloin kirjoittaa biisejä. Mä halusin olla niinku Puhuva kone, totta kai semmoinen lapsiräppäri, mutta siitä se niinku alun perin lähti, ja sit niinku sen jälkeen on tullut kaikenlaista, mutta ikään kuin se musiikki on aina vaan niinku pysynyt. Ja sitten 2018, kun mä koin niinku huonoimman terveydellisen tilanteen, mikä mulla on koskaan ollut, että mä olin niinku kuukauden sairaslomalla lukiossa, niin silloin ikään kuin musiikki oli mun ensimmäinen terapiamuoto ennen kuin mä ikinä menin terapiaan. Ja musiikki on edelleen sitä, että mulla on ikään kuin tarve tehdä sitä. Semmoinen, niinku, mä koin sen tietyllä lailla ehkä niinku jonkinlaiseksi tarkoituksekseni. Täällä on tehdä lauluja. Joo. Mitäs, onko sulla jotain tulevaisuuden suunnitelmia tai haaveita ton räppiuran suhteen? On, joo. Siis no nyt niin kuin katse on suuntautunut aika paljon tuonne toukokuun olympiakorttelin keikkaan. Se Tampereen Emergenza-finaali. Jos sieltä pääsisi sitten jatkoon, niin sitten olisi viikko myöhemmin sit Helsingin finaali. Se on nyt niinku ihan ykkösjuttu tässä. Sitten toki se biisi, joka tulee toukokuussa, niin sen viimeistely tällä hetkellä. Huomenna sessarissa aletaan tekemään taas uutta biisiä. Ja nyt on itse asiassa viimeiset 3 kuukautta about ollut taas paljon parempaa niinku aikaa sille niinku
biisien kirjoittamisen suhteen, että mä oon kirjoittanut taas tosi paljon enemmän tälleen. Ja jotenkin tässä nyt tehdään sellaista tietynlaista niin kuin muutosta ehkä tuossa musiikkityylissä, että esimerkiksi tämä biisi, joka tulee nyt niin kuin toukokuussa, niin edustaa pikkasen erityylistä hip-hoppia. Räppii kuitenkin, mutta vähän erityylistä kuin mitä vaikka toi Adoro oli tai mitä Ego oli. Että sanotaan, että vähän pehmeämpää. Okei. Sitten no vähän tuossa puhuttiinkin noista faneista tai kuuntelijoista, niin onko sulle ehtinyt jo muodostumaan jonkinlaista faniporukkaa tai kuuntelijaporukkaa? En mä tiedä. Mä en aidosti tiedä. Eli ainakaan, siis tulee jo joitain yksittäisiä viestejä, mä osaan nimetäkin kyllä joitain yksittäisiä ihmisiä, jotka on niinku ollut faneja ties mistä lähtien ja niinku, vähän niinku tuntunut seuraavan niinku jokaista liikettä niin, ja silleen ollut ajan tasalla aina. Ja se tuntuu kivalta, mutta en mä muuten oikeastaan tiedä. Et niinku noista striimeistäkin on vaikea sanoa, koska niin moni kuuntelee niinku Spotifyn soittolistoja, joilla se biisi vaikka on. Niin sit mä en tiedä, onks ne niinku, et onks ne Spotify-striimit tullu niinku, et tyypit, et ne on jotain mun faneja, et kuunteleeks ne kaikki mun biisit vai ihan vaan sattumoisin, jos sattuu olen 100 Suomen seassa, vai meneeks ne ihan hakeen mut sieltä Spotify. Et silleen mun on tosi vaikea sanoa, et onks mulla sellaista kuntaa, en mä tiedä. Okei. Haluuks sä lähettää jotain terveisiä sun kuuntelijoille? No voisin lähettää sellaista terveisiä, mä otan nyt tällaisen intensiivisen katsekontaktin kameraan terveisiin varten, että hei, täällä minä Samuel haluan kertoa teille, että ostakaa liput 13. toukokuuta Emergentsan Tampereen finaali Olympiakorttelilla, siellä on meitsi, siellä on paljon muita, siellä taitaa olla 9 muuta yhtyettä, jotka on kaikkiaan saanut paikkansa finaalissa ja aivan loistavia. Käykää ostaa liput sinne. Mä tiedän, että se on sama päivä kuin Euroviisupäivä, mutta nämä on paremmat kuin Euroviisut. Joten... Mikä on sun mielestä paras vuoden aika? Kesä. Kyllä se kesä on. Ja mä tykkään itse asiassa ne ikään kuin juhannusviikko ja sitä edellinen viikko ikään kuin, jossa on niin kuin, ikään kuin mahdollisimman kirkasta. Ja niin kuin silleen, siitä mä tykkään tosi paljon. Et kesä joo. Joo. Mikä keittiöväline olisit? keittiöväline. Mikä keittiö? Mä olisin violetti kahvikuppi. Okay. Onko se keittiöväline? No eikö se nyt tavallaan on? Mitä samaa on näyttelijän ja artistin työssä? No molemmat on silleen niin kuin julkisia ammatteja, että varmaan ykkösen tulee mieleen se, että se on niin kuin molemmilla aloilla niin kuin susta tulee vähän samalla julkis tai semmoinen niin kuin tunnettu henkilö, jossa menestyt siinä niin kuin jutussa. Että sillä lailla ehkä se tietynlainen yksityisyyden tavallaan menettäminen kuuluu molempiin töihin. Että se on varmaan se niin kuin isoin semmoinen samankaltaisuus. Ja totta kai myös se, että okei, niin kuin tämä ei ollut mitään eroa, mitä samaa. No molemmat on luovia aloja, että pääsee ilmaiseen itsensä. Vaikka näyttelijä onkin ehkä enemmän niin kuin ohjaajan väline, niin totta kai näyttelijä usein jättää ikään kuin palan omaa sieluaan. Tai tuo palan omaa sieluaan siihen roolihahmoonsa. Samalla lailla artisti, tai ainakin minä artistina, jätän ehdottomasti niin kuin osan sieluani niin joka biisiin, minkä mä teen. Sillä lailla. Joo. Minkä takia sun omakustanne musaa ei ole kuunneltavissa? Ei hyvää päivää, että joku oikeasti laittanut tän. Anteeksi ensinnäkin, että ei oo. Ja se oli sen takia, että mä halusin vähän niin kuin aloittaa puhtaat pöydät, kun mä tein ton diilin pommisuojan kanssa. Sainasin sinne, niin mä halusin itse siinä kohtaa vetää kaikki musat alas ja aloittaa vaan nyt puhtaat pöydät. Mutta ne on mul tallessa ja mä ajattelin, että mä pistäisin ne SoundCloudiin tämän vuoden aikana heti, kun mä vaan niin kuin saan aikaiseksi. Niin kyllä mä sitten pistän ne SoundCloudiin ja mä ilmoitan sitten mun sosiaalisissa medioissa, kun ne sieltä SoundCloudista löytyy. Niin sit sieltä voi kuunnella niitä, ne jotka
on kiinnostuneita ja jotka haluaa. Mutta kiitos, onpa kiva kysymys. Kiitos lähettäjälle. Sano sun top 3 artistia. Mä sanon The Weeknd. Sit mä sanon Kanye, mutta nimenomaan se taide ja ne levyt, ei se ihminen, vaan se taide. Sitten mä sanon kolmanneksi. Mä sanon kolmanneksi nyt vaikka semmoisen villinkortin kuin Bon Iver. Se on siitä mä tykkään aika paljon. Joo, se voisi olla mun kolmas. No niin, ne oli hyvät vastaukset. Mikä on sun suurin unelma? Olla isä joskus. Se on niin kuin isoin haave. Olisi varmaan niin kuin henkilökohtaisella tasolla olisi se, että saisi lapsen. Ja sillä lailla. Ihan sama mitä kautta. Ei välttämättä edes, niin kuin, joo, ehkä biologisesti, mutta adoptiosta mä tykkään ajatuksena sen takia, että ikään kuin se ihminen on jo olemassa, joten haluan antaa sille mahdollisimman hyvän perheen. Ja jos se vaikka on tullut, niin kuin, on saattanut niin kuin, tulla huonoista lähtökohdista, niin haluan sitten ikään kuin antaa semmoisen niin kuin, hyvän kodin. Ja mä koen, että sun lasta. Se, että se näyttää sulta, ei tee siitä sun lasta, vaan se näkyy tavassa, millä sä oot kasvattanut sen. Se, että sä kasvatat sen niin, ja sä näet siinä samat käytöstävät, vaikka jotka sä oot sille opettanut tai tällaiset, niin siinä on niinku se niinku mulle ainakin mun mielestä niinku se ydin, että se olisi ihanaa nähdä joskus lapsessa ikään kuin niitä mun vähän niin kuin antamia neuvoja ja arvoja, niin olisi kiva ikään kuin nähdä niiden heijastuvan joskus mun lapseni olemisessa. Mutta joo, se olisi ihan ykköshaave. Ja sitten musa puolella, niin haave on vaan se, että mä joskus en joutuisi käymään päivätöissä, että mä elätän itteni keikoilla ja biisin tekemisellä. Ja se on varmaan semmoinen Junnu Vainio sanottajapalkinto on semmoinen, se on semmoinen ihan salainen, mutta siis jos mä joskus Junnu Vainio-palkinnon voitan, niin mä voin niinku kuolla onnellisena miehenä. Et siinä kohtaa se olisi sen niinku ihan pinnacle. Et jos ikinä sinne, sit on hyvä. No. Ihanilta kuulostaa sun unelmat. Sitten viimeinen kysymys, että mitä musiikin lajia et voisi kuvitella esittäväsi? Klassista ihan sen takia, että mä en ole tarpeeksi hyvä soittaa. Muuten ei varmaan, ei ole varmaan jotkut tosi niin kuin synkkä metalli, mutta klassinen ihan vaan sen takia, että mä en ole tarpeeksi hyvä muusikko. Okei. Hei, kiitos tästä haastattelusta. Nyt sä saat tähän loppuun mainostaa itseäsi ihan miten haluat. Okei, no niin. Nyt mainostus. Myynnissä mun musiikkini tavallaan, koska mä saan vähän rahaa Spotifyssa striimeistä. Käykää kuuntelemassa Samuel Shipway-nimistä artistia, se olen minä. Ja se musiikki on mun mielestä aika hauskaa. Ja käykää ottamassa somet haltuun. Instagram, Snapchat, TikTok, kaikki sama, @KingShipway. Ja ei muuta, hyvää kevään jatkoa teille kaikille. Kiitos kun katsoitte videon. Hei hei!